niin. Terve. Tultiin tänne. On puuta täällä. On puuta. Tultiin Talosen mäkkeen. Tänne nyt. Siinä piässä edellä rautatie. On kiiltävä. Sinne paljon mennään. Betonista on nuokki. No niin. Pidihän meidän hullu Jussi käydä kahtamassa. Joku vuosi sitten kävin kuvaamassa tämä. Nyt on tahtonut maalin pinta. Kävän kahtamassa. Maali on sunut pintaa. Kävän kahtamassa tämmönen pikavisitti tehdään tähän. Joo. Täältä on puuta lähtenyt pois ja valoheittimet on nyt uusittu tähän näkyyn. Valot pallaa päiväläkki. Tuo on hämärä kytkintä pitää laittaa. Valot pallaa päiväläkki tää nyt. Tämmöset. Netitän nämä on. Siinä ennen oli huonot valot. Joku muistaa. Riippunen valot. Nyt on uudet. Oi tähän nyt on komme. Tässä on maaliin pinta. Tää on muistoesine tässä. On siinä kokkokauhalakki. Muistos tähän jättivät, kun tekivät tuota rautatietä tuohon. On se voinut hias olla tämä kaivua tuon. Kirkka tunnu valot silmiinkin. Tämmönen härveli. Tää on uutta väriä. Uutta väriä sun. Pintaan. Onkohan metallipuolella. Kiiltävä pinta ne ainakin on. On siinä ollut muallamista. Muisto. Ei ole rahvittia tullut. Viimeisen oli rahvittia. Nyt elekkee tehdä tätä. Puut on hävinnyt tuossa vierestä. Nuo on ollut viimeisen. Joo. Puut on hävinnyt. Ei ole vielä tehnyt kukkaa tätä. Se voi olla köntys tämä liikkeessä ollut tämä, niin köntys voinut olla. Siinä piti laittaa halakoja puuta uunni. Tää on häkällä, häällä pelaa, tuolla on tuo putki näkyy. Onko siinä rahvittia? No sisäpuolta laittanut. Saksalainen vahtavasti tää on. Sakemanni. Mikähän tuo raavan tarkuus tässä on? Tuo rauta tuossa. Mitähän tuo tekee? En tiiä. En tiiä. Joo. Kommis on kuta laitettu tämä. Kommas on laitettu tämä. En muista kun tämä. Mottoutuvitunen huoltoasemalle. En muista kun 70-luvulla tämä eka kertoo silloin. Sillä on epäs ollut tuossa. Valo on muallattu kansa. Valo on muolattu. Eipä se tuohon laittanut näitä laivavaloja.
Millekähän tuo liikkuisi? En tiedä, liikkuisiko tää vielä. Käynnistyykö moottorit? On sinä. Kato tähän sisälle kurkattaan. Tuomesta tiellä löytyy. Rattailla kaikki pyörii noja. Paksu osinkki siellä. Ja höyrykone. Höyrykone on siellä. Perällä näkki tuolla. Mikähän tuo tuossa? Valo on letkusta tätä olla tuo pieni. Milloin nähdään tää? Tuo on näet pesänä paljon tää muodossa. On se mukava. Kapitus ihan. No höyry. Höyry, mikähän tämä painekattila on siinä. Joo, joskus me sisällä kävin tämän, mutta nyt on ovet lukossa. Kirkkaat on nuo valot kyllä. Eihän nuo paljon letit vie virtaa. Tämmönen kone. Tämmönen hullu Jussi tämä on. Hullu Jussi tämä on nimeltäni. Käykään kahtomassa toisen mäessä Kittilää tämä on tässä. Joo, tuolla on nuo. Siellä on nuo puudarrat, siellä on kurkku. Kurkku siellä. Ja puut lähtee tuosta sitten tuonne tehtaille. Tuossa entinen puutu plansselli tämä. Tuossa tuo tehdas. Joo, mutta ei mikään lämmittäjällä ole kyllä, ei. Nyt tää lähti sauna. Syömä ja sauna. Joo. Pyörällä on liikenteessä, niin aika viileä on. Aika viileä kävin tuolla hirmolenkin tekemässä. Joo. Tämmöstä se ottaisin, kun niin komeen näköinen olin, niin kyllä kahtamaan tätä. Niin oli kaunis värit. Käy tätä kahtamassa samalla. Nyt ei ole sen verran, nyt ei ole kiire. Joo. Semmosta. No niin. Ei muuta. Kiitoksia. Kiitoksia, kun olitte kahtamassa kaverina. Pallailla mitä tulloudussa. No niin, ei muuta. Viedään ajelemaan eteenpäin. No niin, moi moi.